täällä taas ja ottelut kääntyy ammattinyrkkeilyyn ja tämä mies ei todella. Valmistumaan tulee ja alkavaa iskusta. Ottelijat löysi kokemusta ja 8 ammattiottelun verran. Tervetuloa siniseen kuomaan Dimitri Chetlauri! no niin, Dimitri Chet, miten se sanotaan? Stelmak. Eikö, nyt mä sekoitin. Anteeksi. Katso mua. Vaikeet nimet. Joo. Dimitri Nikita Stelmak. Eikö täältä? Nyt on mennyt, nyt on puurot ja vellit sekaisin. Ei se haittaa, mutta ollaan mukana. Antakaa Sinisen kulman. Joo. Dimitri Chetlauri. Okei. Ammattiottelut ei jättänyt kylmäksi. Saa nähdä mitä ammattinyrkkeilyyn tuo tullessa. Tämä seuraava ottelija on nyrkkeillyt koko lapsuutensa Venäjällä. Hän on rakennettu salilla kasvatettu kovuuteen. Tekninen, kurinalainen ja valmis näyttämään tasossa tänään ammattilaisdebyytissään. Toivottakaa tervetuloksi punaisen kulmaan Nikita Nikita Stelmak ja punainen kulma. Ja 50 sentti soimaan. Toimii tilanteessakin tilanteessa. Nikita Stelmak. Avustajana Karre Anttonen. Mitäs sanoties se Nikitaan kun kattoo? Taitaa olla salilla treenit tehty loppuun asti. Hurjan näköinen karpaasi. Siltä kyllä näyttää. Lenkit on tehtynä ja valmistautuminen varmasti tehty huolellisesti. Nikita on vahvan näköinen. Tämän ottelun valvoo Suomen ammattilaisnyrkkeilyliitto. Ottelun pistetuomareina Jarkko Punkonen, Kai Päkkilä ja Saltteen Kamminen ja kehätuomarina toimii Sakari Lähteenyinen. Illan viides ja ensimmäinen ammattilaisottelu käydään neljäräisenä välisarjassa. Ja nyt on aika esitellä ottelijat! Sinisessä kulmassa, mustissa shortseissa, ottelija, joka painoi eilisessä purkussa 66,1 kiloa, on saapunut Itä-Helsinkiin aina Georgian vuodelta asti. Kovuutta ja taistelutahtoa ei täältä Solonilta puutu. Ottelijalla on kokemusta 8 ottelun verran, joista yksi on tapahtu kotiin tyrmäysvoitolla. Hän on Dimitri Chetlauri! Ja georgialainen soturi saapuu Suomeen. Mies, joka painoi eilisessä purkussa 66,4 kiloa, on erittäin tekninen, kurinalainen ja valmiina todistamaan koko hallilla tasonsa tänään. Tämä ottelija nyrkkeily koko vastuusta Venäjällä ja on tänään valmis debytoimaan ammattilaisuudessa Itä-Helsingissä. Nikita Töihin! Nyt on molemmat ottelijat esitelty ja päästään tosi toimeen. Kehätuomarina Sakari Lähderinni, pitkän liiton nyrkkeilijä. Kyllä. Koko ikänsä nyrkkeily. Siellä ei sininen kulma meinaa jaksaa odottaa ottelua. Ja ottelu alkaa. Nikitasta sen verran, että muutaman kerran nähnyt miehen harjoitukset ja se on taitava. No niin, vauhdilla alkaa tää ottelu.
Nyt taisi kolauttaa jo punaisen kulman mies. Maltti on valttia. Hyvin osu taas alas. Joo, sanoit Jesse, että malttia, että itsekin on sitä mieltä, että vähän tarkemmin ehkä kannattaisi lähteä katsomaan, mutta miehet on intoa täynnä ja ei muuta kuin voita velliä. Nikitaan osuu nyt. Toivois näkevään etummaisen käden käyttöön nyt sieltä. Joo, että lähtisi rakentaa etumaisen kautta ja katsoisi maltilla paikat takimaiselle. Kyllä sitä muistaa, että ensimmäisessä ammattiottelussa niin siinä oli kyllä sellaista sähköä täynnä itsekin. Joo, sitä on haluja ja kykyjä. Ja useimmiten ensimmäisessä nyrkkeilyottelussa on haluja enemmän kuin kykyjä. Se on just näin, Joo. hyvin sanottu. Georgian mies junttaa tuota vahvaa takimaista. Siinä täytyy olla punaisen kulman miehen Nikitan. Pääs osumaan hyvin. Joo, täytyy olla tarkkana. Nikitalla on miehistä pidemmät kädet ja nyt pitäisi sieltä kaukoetäisyydeltä lähteä sitä etumaista tökkimään. Sen kautta sitten luoda ne paikat. Sinisen kulman nyrkkeilijä, Georgian mies on oikeastaan semmoinen perusgeorgialainen nyrkkeilijä. Vahva pakkaan ja semmoinen prässi eteenpäin tasaisen tappavasti ja sitten kun lyödään, niin lyödään pippurisesti. Olen itse ottanut näitä georgialaisia vastaan ja nyt täytyy sanoa, että heissä on sama. Sieltä on Georgian mies nyt selvästi lähtee hakemaan sitä maksakoukkua sieltä vasemmalta. Vahva lopetus. Siinä on ensimmäinen erä takana ja huomaa, että kyllä Nikita on intoa täynnä. Into on täynnä ja ihan hyvä. Ensimmäisen ammattilaisnyrkkeilyottelun ensimmäinen erä. Sitähän se on alusta tunnustelua ja katsotaan ja mutustellaan mitä se on se nyrkkeily. Se on tämän kokoiset kaverit, eli Welterin kaverit. Eikö tää on Welteri? 66? Joo on. Kyllä. Joo, puhutaan 8 untsi hanskoista ja ne on pienet ja kivenkovat. Siinä täytyy olla tarkkana tosissaan. Itse asiassa, jos oikein muistan, niin 66 on ensimmäinen painoluokka, missä siirrytään 10 vuosiin. Ellei ihan väärin muista. Se on Welteri 66.7 on niinku suurin sarja pienimmillä hanskoilla. Aina, okei. Joo. Sitten Superwelterissä taitaa olla jo 10. Juu, siellä on aina. Nyt toivoisin vähän sellaista rauhallisuutta Nikitan tekemiseen. Voiton tahto on kova miehellä. Malttia etumaisen käden takaa nyrkkeilyä. Ja jälkitilanteessa pitää olla tarkkana. Sieltä ehkä hakea niitä osumia. Noihin vasta. Georgia lyö taitavasti ja sekoittaa ylhäältä alas. Ja Nikita kuittaa kovalla takimaisella koukulla. On toisessa sarjassa päässyt molemmat miehet osumaan.
näytti kaikista etumaista. Toivoisin nyt, että jatkaa samaa, ettei vaan kävele siihen lyöntietäisyydelle. Sieltä. Georgialla on hyvä suojaus. Huomaa kyllä, että mies on kehässä aikaisemmin vielä. Hyvä. Kohokoukkuun haetaan. Tarkkana jälkitilanteessa. Pitää muistaa, että hyvän hyökkäyksen ja hyvän osuman, niin sen voi pilaa huono jälkitilanne. Kyllä. Se on totta. Ei pidä nuolasta ennen kuin tipahtaa. Hieno väistäminen. Kädet ylös jälkitilanteessa. Tasaisissa merkeissä. Kyllä. Molemmat miehet taistelee. Selvästi. Sieltä on selvästi kyllä Georgian mies lähtenyt myös voittamaan tätä ottelua. Ei ollut vaan täällä hakemassa palkkiota. Joo. Ottelu on nyt edennyt puoleen väliin. Toinen erä tosiaan taputeltu ja molemmat on selvästi lähtenyt voittamaan. Kyllä. Yhtään tylsää ottelua ei vielä tässä tapahtumassa ollut. Joo. Ja Sakari Lähderinteen komennolla lähdetään kolmanteen erään. Luulen, että Nikitan kulmassa annettiin ohjeet, että nyt pitää tehdä työtä ja olla aktiivisempi. Georgian mies näyttää, että anna tulla. Että ei tunnu missään, kun on hammassuoja. Edelleen maltti on valttia. Kaipaisin nyt just sitä etumaista sieltä omalta etäisyydeltä. Joo. Nikita on näyttänyt, että sen osaa tehdä, mutta nyt pitäisi tökkiä. Nikita nyt kovasti tässä, nyt kuulee! Sä jaksat Niki! Siinä, kova! Nyt pitäisi pysyä aktiivisena, lyödä vastaan. Muuta voi tulla tuomarin väliin siihen. Se on monesti noissa tilanteissa, jos ottaa liikaa, tavallaan niin kuin passivoituu, ja vaikka ei oiskaan mitään hätää, niin tuomari saattaa luulla tilanteen sille, että se on lukulaskupaikka. Ja sitä ei haluta, koska se on automaattisesti 2 pistettä pois. Joo. Jälkitilanteissa Georgia on osuvampi. Vahvoja suoria toivoisin nyt Nikilta. Ja jälkitilanteet tarkkaan. Ymmärrän jonkin verran Venäjää ja Nikitan kannustusjoukko huutaa, että töitä Nikita.
samalta etäisyydeltä. Yleisö on mukana. Kolmosella käyty ja yksi vielä edessä. Joo, se oli 3 erää käyty ja aktiivista nyrkkeilyä. Kumpikaan ei ole antanut periksi vielä tässä vaiheessa. Georgia on ollut aktiivisempi ja ehkä hitusen osuvampi. Näinkin sanoisin itse. Joo. Mä on sitä mieltä, että varmasti Karrea tuntien niin laittaa lisää hiiliä koneeseen, että nyt pitää töitä tehdä. 3 minuuttia pitää vielä jaksaa. Sen tasainen ottelu ollut, että tää pitäisi tää viimeinen erä kyllä viedä omiin nimiin Nikitan nyt. 4. viimeinen erä ja sääntöihin kuuluu, että annetaan vastustajille kosketus hanskoihin ja sen jälkeen erä alkaa. Hyvin pääsee osu. Georgia ei ota taka-askelta. Älä! Etumaista kättä pitäisi sieltä tehdä. Sieltä osu. Nikita osuu takimaisilla. Tuommoisen pakettinyrkkeilijän, kun on vastassa pakettinyrkkeilijä, niin pitää pystyä tekemään jatkohyökkäyksiä. Kyllä. Et jos ensimmäiset osuu hanskaan, niin voi vaihtaa vähän rytmiä tai kulmaa, mistä lyö ja lyö uudestaan, niin helpommin menee toinen juna sisään. Kyllä, se on just näin. Sieltä vastaan. Kovaa tulee kyllä Georgian mies eteenpäin. Nikita kyllä taistelee. Pitäisi auttaa nyt pysyä siellä omalla etäisyydellä ja ei pitäisi kävellä siihen iskuetäisyydelle, jos se ei nyt. Miehet vaihtaa iskuja puolin ja toisin. Jälkitilanteiden merkitys väsyessä kasvaa. Kyllä. 10 sekuntia jäljellä kappale. Se oli kunnon sota. Kyllä. Puoli ja toisin. Se oli kyllä ottelu, joka ei jättänyt ketään kiinnostaa. Georgia näyttää jo valmiiksi käsiä ylös, että voiton merkiksi juhlii. Katsotaan, kuka ottelu vei. Georgialaiset on sinnikkäitä. On itse
Otello ammattinyrkkeilyotteluita 9 kappaletta ja niistä ainut tappio tuli georgialaiselle. Georgialainen muistutti kyllä tätäkin georgialaista asennosta ja nyrkkeilytyylistä. Tullaan eteenpäin ja otetaan suojauksia ja tullaan senkin jälkeen. Taistelutahtoa kyllä löytyy. Kyllä mä sanon niin kuin näiden nuorten kokemattomien sotureiden tai nuorille kokeneille, kokemattomille sotureille, ketkä mielii nyrkkeillä, niin se perusnyrkkeilytekniikan merkitys on tärkeä. Että on suojaava käsi poskella kun lyödään. Kun lyödään, niin on jalat maassa, varsinkin kun takimaista kättä lyödään. Perusmerkki, että lyönnin jälkeen väistetään. Ne on tärkeitä niin kuin perustekniikan ominaisuuksia ja ne täytyy muistaa. Niillä pysyy itse, se urheiluura pysyy pitkänä, ei tule haavoja ja niissä on semmosia, no se on perusnyrkkeilyä ja sitä mä kaipaan ja siitä mä tykkään enemmän. Vasemmalla ja oikealla suoralla voitetaan maailman mestaruuden. Ei tarvitse highlightia. Kyllä. Nämä on sellaisia juttuja, että niitä ei voi koskaan harjoitella liikaa. Pitäköhän ääntä molemmille ottelijoille! Joo. Ilman toiseksi viimeinen ottelu ratkeaa tänään enemmistöpiste tuomiolla. Tuomari Jarkko Putkonen pistetti ottelun 38-38. Tuomarit Kai Pätilä ja Santeri Kalminen pistettivät ottelun 39-37 voittajalle Dimitri Jevgenjev! Georgian mieheltä kyllä työvoitto. Georgia näytti hyvää nyrkkeilyä. Hyvää perusnyrkkeilyä, pakettinyrkkeilyä. Lyödään, otetaan iskut vastaan ja lyödään sen jälkeen. Mutta Nikitan ei pidä lannistua. Pitää muistaa aina se, että tällainen tappio, niin se vastaa 10 voittoa niin kuin kokemuksessa.